Joo, morjesta vaan kaikille, se on Temetsu täällä ja tervetuloa takaisin seuraamaan jälleen kerran lisää Kingdom Hearts 3 läpi peluten lätekäynti osa 10 jatkamassa tälle videolle tykkäysosa, kun nähdään edelleen lisää tätä ja me päästiin viime kerralla pääsimme tämän, mikä tää Toybox maailma, eli Toy Story maailman päästiin viime kerralla läpi ja nytten olemme menossa tänne, mikä tää paikka oli, Kingdom of, mikä? Korona? Kai. Ei oikein saa selvää, että onko tuo A vai O, koska nuo näyttää niin samalta. Mutta joo, eikä vaan suoraan mennä niinku tähän maailmaan pitemmittä löpinöittä. Aha, no you're landing in this world. Oh, let's go. Why can't I go outside? The outside world is a dangerous place. You must stay here where you're safe. Do you understand, Flower? Those lights appear every year on my birthday, only on my birthday, and I can't help but feel like they're meant for me. I need to see them, and not just from my window, in person. I have to know what they are. Kingdom of Corona. Okei, okay, se oli Corona. Okay. Saatiin nyt siihenkin selko. It sure is a pretty day. Yeah, the weather is great. It'd be perfect for a picnic. Why do you think we come here? Got me, Donald. We'll figure it out as we go. Okay. I'm sure we were brought to this world for some good reason, but can't we sweat it later? Fine with me. As long as there's no harvest. Make way! Make way! Make way! Heartless! You see? Soon as you mention them, they show up. There goes our picnic. I didn't do it. It's okay. Let's send these guys packing. Say, since you three seem to know what you're doing, mind if I leave this one to you? Yep. We'll take care of them. Go on, skedaddle! You have my thanks. Whew, the horse was enough. Don't need any monsters on my trail. What was enough? Oh, nothing, nothing. Name's Flynn, Flynn Rider. Oh, watch out, they look mad. Slowly, slowly. Out of here! Okei, tuntuu vähän oudolta. Tuntuu nyt... Hei, mikä? Täällä on joku seinä. Pystykö mä muuten... Okei, mä en pysty vielä vaihtaa. Kun mä sanoin, että itse tosta Toy Story Manasta joku Keyblade, niin mä pystyn vielä sitten näköjään vaihtamaan. Mutta tuntuu oudolta pelata nyt, kun mä totuin jo siihen, niin kun me lähetettiin niitä leluita, niin mä totuin jo siihen. Hei, no niin, nyt se on Sora level 15. Onpas kaunis ilma. Mutta nyt kun minä kuvaan, nyt on niinku...
3. päivä toukokuuta perjantai, niin täällä on ihan hemmetin kova lumisade. Että pitkä kuuma kesä oli siinä, niin... No niin, nyt pysytellään. Ottakaa siitä! So long, suckers! Au, au, hemmetti! Menkää muualle! Noin. Haija! Siitä vähän rakettispaketteja. Noin. Hop. Yes. No onpa näitä nyt heijotista. Onko pakko pyöriä siinä kun hullu möllä? Au, mikä pyörämyrskä tuo oli. Noniin. Ammutaan, ammutaan. Back off! Hop. Ja jos taas, jos kuuluu joku taustameteli, niin se on taas suihku, kuten viime jaksokin oli. Mä tosiaan, onko tää nyt 4. osa, mitä mä kuvaan nytten putkeen? Kai. En oo ihan varma. I'm not so sure. Okei, ottakaa tästä kanuna. Noin. Sinne meni viimeiset. Where'd Flynn go? He's the dad on it. I think I saw him go that way. Huh? But that away is just a dead end. Yeah, that's puzzling. Well, did he? I say we investigate. Investigate? Oh. The Forest. Tykästyi vielä enemmänkin näiden pelin grafiikoihin sen jälkeen, kun oltiin niinku niillä siinä Toy Story-maailmassa, kun oltiin niitä leluja, niin ah, että näyttää hienolta. Oh boy. Mutta minä näin tuossa äsken kartan. Kartan siis arkun, jossa on kartta ilmeisestikin. Hei, nyt mä voisin muuten vaihtaa. No tohon tilalla mä voitais ehkä laittaa nyt tuo. Joo. Mitäs näitä nyt vaihdettiin, hetkonen? Elikkä... Tuosta... Joo, näin. Niin okei, kokeillaan sitten tää kaktushommeli. On kyllä erikoisia nää keybladeit tässä pelissä. Okei, tähän tarvii näköjään toisenkin kartan palaisen tähän metsään, onko tää näin iso? Mitä? Näittekö? Eikö Hessu ja Aku loiske tossa? Sitten kun mä käännyn, ne olikin tossa. Okei. Mutta meneekö se jätkä umpikuja, hemmetti? Ja mä oon kattonut tän elokuvan sitten tästä, mikä nyt tästä, missä on nämä hahmot ja tää maailma, niin mä oon kattonut sen elokuvan siitä joskus kauan aikaa sitten. Mä en muista siitä yhtään mitään. Oon kattonut sen korkeinta vaan, tai oon kattonut vaan kerran sen, niin en oikein siitä sitä tiedä. Eikä hahmojen nimetkään oikein muistu mieleen. Mutta ainakin muista, että hyvä elokuva. Well, at least he got away safe, right? Oh. Hey, now Sora's gone too. This way, guys. It's a secret passage. Oh. How you doing? The name's Flynn Rider. How's your day going? Huh?
house knows my location, Flynn Rider. All right, hang on, Blondie. Rapunzel. Gesundheit. Here's the deal. I was in a situation gallivanting through the forest when I stumbled upon a... Oh, no. No. Where is my satchel? I've hidden it. Somewhere you'll never find it. So, what do you want with my hair? To cut it? Huh? Sell it? No! Wait, you don't want my hair? Why on earth would I want your hair? Look, I was being chased, I saw a tower, I climbed it, okay? End of story. Hmm? Okay, Flynn Rider. I'm prepared to offer you a deal. A deal? Look this way. Do you know what these are? You mean the lantern thing they do for the princess? Lanterns? I knew they weren't stars. Well, tomorrow evening, they will light the night sky with these lanterns. You will act as my guide. Take me to these lanterns and return me home safely. Then, and only then, will I return your satchel to you. That is my deal. Yeah, no can do. Unfortunately, the kingdom and I aren't exactly simpatico at the moment, so I won't be taking you anywhere. Something brought you here. Flynn Rider. Call it what you will. Fate. Destiny. So I have made the decision to trust you. A horrible decision, really. I am serious. Oh! Let me get this straight. I take you to see the lanterns, bring you back home, then you give me back my satchel? I promise. And when I promise something, I never, ever break that promise. Ever. Oh, what to do? I cannot let her find that tiara. Okay, just think. I need the satchel, and Blondie has it. There might be more monsters out there. I've got it! The three guys in the funny outfits. They look tough enough to come in handy. All right, fine. I'll take you. But on one condition. My three sidekicks come along. Look at that! A tower! Let's check it out. Okei. Aha. Jaa, tässä tuli meidän, että mikä pirhana tähän nyt siis paljon, niin näkyy talouspiste. Noin. Paljonko? Mä oon pelannut 11 tuntia tätä. Wonder who put a tower here? Missä me päästään tänne? Mitäs täällä joku Lucky Emblem? Tai en tiedä. Ihan sama. Mennään nyt sinne tornia päin. Paitsi luulen, että meidän pitää taistella jotain sydämettömiä vastaan ennen kuin päästään sinne vai mitä. Eikö? Häh? Okei. No. Olen yllättynyt. Olis sittenkin pitänyt ehkä tutkia sitä aluetta. It's so soft. I'm free. I'm really free. Flynn, good to see you in one piece. Huh?
Nice! You're here and just in time. Oh, who's she? That would be Rapunzel. Something tells me this could be her first time outdoors. Give her a few minutes to get used to it. First time ever? I can't believe I did this! I can't believe I did this. I can't believe I did this! Mother would be so furious if she knew I disobeyed her and left the tower. But that's okay, I mean, what she doesn't know won't kill her. Right? No. Oh my gosh, this would kill her. This is so fun! I am a horrible daughter. I'm going back. I am never going back! I am a despicable human being. Best day ever! I notice you seem a little at war with yourself here. A little more than a little? More than a lot! Yeah. Stop right there! Who are you? Oh! I told you before, my sidekicks. Sidekicks? May I introduce... My name's Sora. And I'm Goofy. Pleasure, ma'am. Sora, Donald, and Goofy. It's nice to meet you, too. I'm Rapunzel. Yep, my sidekicks. Hey. Since when is that? Look, she really wants to see the lantern show tomorrow night. Now, I'm a nice guy, so I've decided to help her. Only problem is those monsters might show up again. I can get her to the kingdom, but you guys are clearly more cut out for combat. That's because we're heroes! Uh-huh. And we're heartless experts. Yeah. Just leave it to us. Done. Rapunzel is interested. Yeah, her heart's pulling her all kinds of ways. The outside world must seem so big and scary. I know how she feels. Lucky for me, you two came along at just the right time. And the rest has been unforgettable. Yep. Unforgettable. Just like your face. Come on, Mal. All for one, and one for all. Yksi kaikki yhden puolessa. Aha, sä niinku oikein kanneskelet noita hiuksia. Okei. Älkää nyt vielä menkää. Mä haluan nyt kattoo äkkiä hetkinen, missä se torni on. Mihin asti me oikein mentiin? Mä luulen, että me lähdetään vasta sieltä... Sieltä tornilta, mutta ei näköjään. No okei, jatketaan sitten matkaa sitten. Vähän vaikea varmaan juosta noin pitkällä tukalla. No sehän kiva, mikäs tää on. Aha, saatiin semmonen sieltä arkusta. Ai jau. Hieno hymy on. Se on aika, sillä vaihtelee aika nuo mielialat. Vaihdyt hiljaa. Mikä tää on? Hetkonen, wow, se oli etsintä kuulutus. Mistä, kenestäköhän? Niin, kenestäköhän oli etsintä kuulutus? Eka se on sille, oi että näyttää niin kaudilta, sitten voi ei pitää mun äitikin ajattelu, se onhan mitä tuo. Mikä lumipallo keskellä kesää? Look, what is that?
It's so fluffy! Huh. Heartless! Rapunzel, take cover! Huh? All right, I hate to say it, but I'm letting you out of this deal. What? It's way too scary out here. Let's just turn around and take you home. No, I am seeing those lanterns. Oh, come on! Rapunzel? It's okay. I'm not afraid to face them. Miten sä taistelit sitä vastaan, hiuksillako vai? Mutta tuo Hessun asento, aina kun siellä on se kilpi, se on... Siis on aina se sama asento, miksi? Miksi? Joi! Haija! Au! Mikä? Hyperhammer! Joo! No nyt mentiin! Oh! Nyt on... Mitä? Hei, mä sain Trophy Knight! Ottakaa tästä näin! Vieläkö haluatte tätä? Täältä tulee saakeli vasarasta! Hop on! Level 16 näköjään tuo tyyppi. Mä vaan sanon tuo tyyppi, koska se on helpompaa. Pau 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 pau! No toppa tästä näin! Au, au! Mihin se ampuu? Okei, no mä ajattelin, että se ampuu ylöspäin vaan, mutta näköjään. Ai, no niin, tuokin on level 16. Au! Mitä nyt? Mitä? No nyt lähtee. Wow. Mikä tää on? Mitä? Pora! Pora! Mikä pora mulla on? Ja oho. Paljonko näitä tulee? Et nyt saatte, niin mitäs täälläkään nyt? Häh? Hei, aku on level 16. Mutta uudestaan näkee tämä. No, missä sitä on? Siellä. Armorit pois, otteita apua. Äkää! Noin. Noin, jes, siitä niin. Oje, boy. Rapunzel? Rapunzel! Missing someone? Who's there? She's such a precious gift. Allow me to assist you in getting her back. Oho. Okei, tää käy hetki hetkeltä vaan jännemmäksi ja jännemmäksi. Mutta missä olisi tallennuspiste? Kävinkö mä täällä? Joo, taisin mä just käydä täällä äsken. Joo. Eikö mä just taisteltiin just niitä vastaan. Taisteltiinko me muuten tässä? Jos taisteltiin, niin aika pikkunen tila nyt on, koska se eikö se ollut isompi tila äsken.
The sign seems to be pointing way to the castle. Corona. Eikä sinne päin, jos tulisi tallennuspiste. Mikä tuo on? On nää sydämettömiä, nää designit kyllä aika erikoisia. Otas tästä näin. Otta hypervasara sieltä. Mitä kukahattu tätä ja täällä? Noi. Yeah. Ihme tuo tyyppi jossa oikeesti niinku taistelukin. Wow. Noi. Apua, kukahattu tää nyt? Ei, että tätä voi tuota sitä, minun piti tuota se. Tallennuspiste, ois aika kivaa. Joo, siinä on kyltti, joka on... Hei. Oh, siinä on tallennuspiste. Dandelions! Hei, älä juokse mua päin! Dandelions, mitä perhana Dandelions? Look! Oh! Watch! I thought that might work. It's like the one I wish there was a way to make more fly at once. Niinpä. Kuinka? Vähän ehkä jos me huidomme tässä, niin ehkä ne kaikki lentää. There must be something I can do to blow them into the air. Kuten mitä? Ai, että mä juoksen ja niitä päin vaihän. Sora, scatter the ones over there. On tässä kyllä kunnon. Mikä? Mitä perhana makea tee täällä? Okei, no ihan sama. Jätetään tältä kertaa tähän ja jatketaan ensi kerralla, että kiitos todella paljon, että katsoitte. Jätkäimessä videolle tykkäys, jos piditte siitä, jos haluatte nähdä edelleen lisää tätä peliä. Ja eikä mulla muuta. Meikäläinen oli Temetskutaja aina ja nähdään ensi kerralla sitten, kun jatketaan Kingdom Hearts 3 läpi peluta. Ja se on sitten mun puolesta sitten vain, että moi moi.